Nämä seuraavat liikkeet on tuttuja venytelle vetreäksi tunnilta ja voit helposti tehdä ne myös kotona. Asetu ensimmäiseksi konttausasentoon ja tuo sitten kädet pois vartalon alta. Lähde painamaan otsaa ja rintaa kohti lattiaa. Tunne venytys selässä ja vartalon takaosassa. Hengitä hetki rauhallisesti. Nouse sitten ylös ja siirrä kädet patjan oikeaan reunaan. Lähde laskeutumaan täältä alas. Tunnet venytyksen hieman eri kohdassa. Nouse vielä rauhassa ylös ja vaihda kädet toiselle puolelle. Hyvä. Nouse sitten ylös ja istahda jalkojen päälle. Tuo kädet vartalon sivulle, rystyset lattiaan. Lähde tästä asennosta laskemaan otsaa kohti lattiaa. Anna koko selän pyöristyä ja hengitä hetki rauhassa. Voit halutessasi viipyä venytyksissä myös pidempään. Mennään seuraavaa liikettä varten selin makuulle. Tuo polvet koukkuun niin, että jalkapohjat on lattiassa ja avaa vielä kädet sivulle. Lähdetään tekemään alavartalon kiertoja. Kaada molemmat polvet ensin oikealle puolelle, pidä hetki ja lähde rauhassa nostamaan takaisin ylös. Ja sitten kaada vielä vasemmalle puolelle. Tee tätä liikettä vuoron perään ja koita pitää ylävartalo kiinni lattiassa. Hyvä. Pysäytä sitten jalat ja tuo kädet vartalon viereen. Seuraava liike venyttää rintaa ja tekee hyvää olkanivelelle. Aseta rystyset lattiaan ja lähde tuomaan käsiä isolla kaarella pään jatkoksi. Jatka täältä liikettä kohti kattoa ja laske vielä kädet takaisin kylkiin. Vaihda sitten vielä liikkeen kierrossuunta. Alavartalon kiertoa ja tätä käsien liikettä voit hyvin tehdä tuplasti enemmän mitä tässä videossa. Muista kuitenkin, että mikään liike ei saa sattua.